Mä tuun, missä ne on? Just siellä missä Hannes sanoi, tuolla ryömiivät molemmat. Näkeekö ne sua? Ne on varmaan paskana vieläkin. Ja joku kuoli. Olisikohan ne ollut nuo? Ammuikko nää 2? Jop. Ammuiko sä molemmat? Jop. Okei. Missä global chatti? Ei toimi global chatti valitettavasti. Vittu, in your face! Niitä ei ollut Hannes kuin 2. En mä ainakaan nähnyt. Mutta meidät vittu kuuluu, nyt on pakko äkkiä käydä luuttaamassa nuo. Niksu, kato vähän kauempi, tai että jos näet liikettä. Mäkin kuulin muuta sen äänen. Kuuli. Onkohan mä teidän läpi? Se voi hyvinkin olla. Joo, molemmat tällä kyllä ainakin makkaa. Tiedätkö miksi tää pätkii sen takia, kun täällä on näitä telttoja? Nää ei ollut ne samat meidän jätkät. Eikö? Joo. Ei. Kahtele Niksu Ottakaa vähän. mun kompassi ja kartta takaa. Tai kartta ja se vitu kello. No kun mä en tiedä missä sinun ruumis on. Se on Täällä on siinä. DMR, joo. Mä otan DMR muuten. By the way. No ota. Kaikki jottaa. Mulle kartta. Joo. Mä otan sulle AKM. Eikö? Kirves on parempi. Sulle on Hannes nyt kartta. Joo. Mulla. Ja saat vielä matchesitkin ja... Ai niin, sekin, joo. Mutta hei, mä nyt haluan tästä kohtaa vittu. Kuulu. Hei, joku zombi juoksee tuolla ihan ylhäällä kukkulalla ladolla. Tai onko tuo joku talo? Ihan vierestä Joo. ammuttaa. Niinpä. Mä näen pustan. Me ollaan kans täällä jo. Mä yritän ehtiä sitä, että mistä se ammulta kuuluu. Ihan tosta vierestä. Tuolla! Niinpä. Missä? Mä näen. Ammunko mä? Ammu. Älkää mua ammuka, mä pyörin nyt. Mistä? Onko se yksin? En mä tiedä. Intensiivistä laukausten vaihtoa. Joku ampui silti taas. Eikä se kuollut vielä. Nyt se vissiin kuoli. Joo. Ei, pikku metä vasemmalla, kun on se kahto ruveta. Tuolla! Mä, Saatteko te sen? mä voin kahto. Niin pikku se nyt hävii. Tuolla se on. Pikku metään. Täällä hävii se, joo mä näen sen. Mä ammuin sen. En tiedä oliko tuo. En tiedä, tuli jo tappo. Tuli, en tiedä kun en näe. Kuka ampui? Minä ammun. En minä. Mä yritän ammua sitä äijä. Ampuko Olli tätä teltojen takkaa? Mä ammun tätä rakennuksesta. Kuoliko tuo nyt vittu vai ei? Olli, Joku- näetkö nää pystytkö suojaamaan minua? Pysty. Mä lähden kahtomaan. Kuka ampuu nyt? Minä ammun koko ajan. Mä en tiedä, onko tuo kuollut. Mä tarkistan, minä ammun vielä kansas sitä. Mä menen tähän. Ota se kun. Minä ammun. Oliko Tomi tällä teltojen takaa? En oo. Aha. Mä oon täällä metiikössä. Se ei kyllä liiku tuo ruumis yhtään ennen. Ootappa sekunti, mä äkkiä tarkistan. Ainakin semmonen sunee kuoli. Joo, mutta ei mulle on murderia tullut, ellei tuo oo tämän pelin aikana. Mulla on 1 murderi. Kuka ampuu nyt? Minä ammun koko ajan. Ihan hirveä tykkiä. Hei Olli, No, suojaa, mä lähden kahtomaan. okei, mä näen se äijä koko ajan. Mä pistän 300 metriä tätä pulaa. Ai joku juoksee. Minä juoksen täällä metän reunassa. Niksu, kato tuonne tämän etelän soporiin, ettei kukaan ammu minua tätä yllä. Joo, mä tuun takas sinne ylös. Niin. Ei tää liikuttu niitä on jätkäästä. Joo, vaan Ei, suojaa tarviko silti joku tänne niitä päin, jos täällä on sanaakin? lisää. Tarviko joku niitä Stanakin lippaita? Olli, Tomi? suojaa silti, jos täältä tulee lisää, niin... No, mä koko ajan kahtelen. Ei sanokaan nyt, tarviko joku niitä Stanakin
ainakin lippupaita. Ei Minä tarvii tarvitsen No valaa. Ollille, mulla on yksi repuussa, mutta... Ei Tomi, oot sinä vieressä nyt? Niin on. Onko mulla, eikö? Kärpäset täällä on. Minäkö se ampui sitten? Mä en tiedä kumpi siihen osuu. Kato Olli No niin, siitä. no joo, ei jaksa nyt katsoa kyllä. Mä veikkaan, että Tomi itse ampuu. Tällä on samaa kamaa, että mitenkä en minä näitä jaksa ruveta, kun täällä ei oikein mitään tärkeetä oo. Mulla tuli murderi tosta äskeisestä. Oi ei. Samaa vikaa. Oi ei.